Minä koko elämäni ajan näitäkin hyllyjä ja muita kehitelmiä minä tein jo ennen taidekoulua ja ennen Piippolan käsiä oppilaitosta, vaikka minkälaisia tämmöisiä asioita ja viritelmiä ja kehitelmiä ja juttuja on tehty. Eli mun elämä on suorastaan täynnä tämmöistä toimintaa ja yrittelyä ja kaiken tasoista olen tehnyt. Ja opettaja kutsui minun tekemisiä koulun voimavarojen ja ajan väärinkäytöksi, kaikenlaisista materiaaleista, kaikenlaista tuotesuunnittelua, virittelyä ja kehittelyä jo paljon ennen sitä koulua. Ja koulussa minun taso alkoi sitten itse asiassa mennä takateroisesti. Kaikenlaista. Minä olen tehnyt kaikenlaista, yrittänyt ja pyrkinyt ja ties mitä. Ja koskaan en saanut, enkä minä myy mitään, koska kirpputori hinnoilla. Ja kun minä kuolen, niin kai ne heittää nämä jätevaunuun. Suomalainen yhteiskunta ei arvosta meitä vajaita, joita pidetään vajakkeina, älyllisesti ja henkisesti jälkeenjääneinä. Meitä pitää patistaa, pakottaa yrittämään ja tekemään jotakin elämällä. Koska me olemme työnvieroksuja, järjestelmän ja verovaroilla eläviä loisia, niin kuin nämä lukiolaispojat kävivät sanomassa minua tuota paikallisen kauppaliikkaan, että mamut, suvakit, vajakit, kehitysvammaiset, mielenterveyskuntoutujat ovat valtion ja yhteiskunnan loisia, jotka pitää eliminoida ja nussia siemenpussiin, koska he elävät veronmaksajan ja yhteiskunnan kustannuksella ja he ovat loiseläjiä. Näin he sanoivat. Sitten minä halasin poikaan, että minä olen homo, jonka jälkeen he poistuivat paikalta, koska he tunsivat minut ja he sanoivat keskenään, että sen takia saa hävetä silmät päästä. Eli toisin sanoen, nuoriso on omaksunut aikaisempien sukupolvien täysin fasistiset, rasistiset eugeniaoppiin ja kansallissosialismiin perustuvat arvot ja ajatukset, joita Yhdysvaltain presidentti Trump edustaa kaikessa komeudessaan. Hän ei nosta Yhdysvaltojen taloutta ja elämää pystyyn, vaan hän lopulta aiheuttaa sisällissodan ja tuhon niillä puheilla ja johtolauseilla, mitä hän käyttää siinä asemassaan. Ja sillä viisiinhän se tapahtuu sitten se lopullinen katastrofi. Eli Suomenkaan perussuomalaiset ei ymmärrä yhtään mitään, mitä he suustaan päästelevät. Ja vielä aikuiset minun aikana. Se on sitä, mitä suomalainenkin on. Ja se ei ole ymmärtämättömyyttä, vaan se on tietoista. Meikäläinen on kuulemma tehnyt kaikenlaista tuotekehittelyä kaikenlaisista materiaaleista, kaikenlaisilla menetelmillä. Kaikenlaisiin tarkoituksiin säilytyslaatikoita. Ja viljelyt jopa huumoria.
eli enkä minä koskaan nauttinut mitään arvonantoa ja tukea.